kuten mä oon tuonut ilmi, niin mulla ei ole aikaisemmin ollut hyrräkelaa ja nyt katsotaan, miten tästä saadaan puola irti. Tuossa Kelan magneettijarrun keskellä on ruuvi. Mä löysin sitä jo valmiiksi. Siellä on jousi, niin se nousee ylös. Sitten tässä on tää poski. Tätä poskea väännetään alaspäin. Otetaan se poski irti. Ja täältä tulee puoli. Näin simppeli. Vedetään siima tuolta siiman ohjaimen läpi ja sidotaan se puolaan ja puola takaisin ja poski kiinni. Se ei mene siihen kuin yhdellä tavalla ja ruuvipohjaan. Morjesta! Käytäksä verkkokaupassa olevia asiakkaiden kirjoittamia tuotearvioita sun ostopäätösten tukena? Mä itse käytän ja mä käytän niitä myös paljon meidän verkkokaupan markkinoinnissa. Siksi mä tiedän, että tämä Happy Anglerin Pro Series 8-kuitunen kuitusiima on hinta-laatusuhteeltaan meidän verkkokaupan myydyin ja paras valinta siima. Katsotaan seuraavaksi, miten ne saadaan laitettua tähän Daiwa-hyrrään. Tämä on ihan uusi juttu meikäläiselle. Tiesitkö sä sitä, että näissä hyrräkeloissa sitä siimaa pitää olla reippaasti, että se helpottaa sitä heittämistä? Mä en tiennyt. Mun duunikaveri Tuomas sanoi, että puolaa sinne monofiiliin pohjille, että se estää sen siimapuolan pyörimisen siinä puolan ympärillä, mutta myös se tuo sinne pohjalle sitä pohjasiimaa, joka nostaa sen kuitusiiman tarpeeksi ylös. Pitäisi kuulemma melkein tänne reunaan asti saada, että nyt sitten koiraleikki jaloissa arvuutellaan, että miten paljon sitä pitää laittaa. Tämän siiman voi kiinnittää tuohon puolelle esimerkiksi unisolmulla. Eli tehdään lenkki, tehdään toinen lenkki. Ja sitten tämä häntä täällä pyörittää näiden molempien lenkkien. Läpi näin. Sitten kun tämän kiristää. Katsotaan, miltä se näyttää. Näyttäisi kestävän. Meni ihan oikein. Hyvä. No niin, nyt on päästy siihen vaiheeseen, että pohjasiimat on tuolla puolalla. Sieltä on jo kerran otettu liikaa pois, kun tämä siima, kuitusiima ei mahtunut sinne. Akkukone on siinä erittäin näppärä vekot. Nyt tämä olisi tarkoitus liittää tämä pohja monofiilisiima tähän kuitusiimaan. Ja mä oon tehnyt nämä liitossolmut iät ja ajat samalla tavalla. Joskus se onnistuu, joskus ei. Eli mulla kulkee nämä siimat tälleen ristiin. Tämä on ensimmäinen vaihe. Sen jälkeen mä ihan normaalisti pyöritän tätä tämän pohjasiiman ympärille. Näin. Sitten mä pujotan sen täältä ensimmäisestä lenkistä läpi. Ja sitten tästä lenkistä, mikä muodostuu läpi ja kiristä. Näin. Sitten mä teen saman tälle pohjasiimalle. Eli mä otan tosta ton lenkin tohon sormien väliin ja pyöritän tän. Noin. Pujotan sen tosta lenkin läpi ja syntyneen lenkin läpi. Näin. Ja nyt sen pitäisi näyttää suurin piirtein tältä, kun mä kastelen tän ja kiristän. Niin. Siihen tulee tommonen nätti pikkusolmu. Kiva ääni kuuluu, kun tää silmäpuoli tuolla pyörii tuolla vesiä.